Yksi, kaksi. Kuuluuko tämä sinne? Kuuluu, hyvä. Joo, hyvää iltaa. Iltaa, kiva olla täällä siinä mielessä, että mä oon alun perin kouvolalainen Harjuntieltä, Tornimäen takaa, tai Tornimäestä. Ja täällä on paljon tuttuja sukulaisia, entisiä sukulaisia ja kavereita. Siinä mielessä tunnen, että mä oon niin kuin omieni joukossa. Kiva, kun olette tullut näin runsasukuisesti tänne. Mä puhun teille tänään Venäjästä. Mä yleensä puhun aina Venäjästä, jolloin mä puhun Ukrainasta. Et siinä mielessä niin ei ole mikään yllätys. Tässä on mun, mikä mun työura on. Eli mä oon entinen upseeri, tai edelleen upseeri, mutta reservissä oleva upseeri. Ja mä oon pääosan urastani tehnyt sotilastiedustelussa Tikkakoskella, lähinnä signaalitiedustelussa ja sitten palvelu ulkomailla pariin kolmeen kertaan Bosniassa vuoden kriisinhallintajoukon komentajana ja sitten Ukrainassa ja Puolassa puolustusasiamiehenä ja sitten pääesikunnan tai tuolla Helsingissä tiedustelutehtävissä ja sen jälkeen sitten niin 2016-2017 olin apulaistiedustelupäällikkönä tiedusteluosastolla ja mun tehtävä oli tehdä tiedustelulakeja, eli mä oon yksi niistä tiedustelulakien pääarkkitehdeistä ja sen jälkeen sitten 2017 mä siirryin yliopistolle töihin Jyväskylän yliopisto käynnistä sen uuden maisteriohjelman turvallisuusstrateginen analyysi, johon kuuluu tiedusteluopetusta. Ja mä opetan tällä hetkellä tiedusteluanalyysiä tuon Jyväskylän yliopistolla sitten siinä maisteriohjelmassa. Ja mä väittelin 2019 tuosta kyberturvallisuudesta, eli mulla on kaksi aluetta, missä mä niin kuin tallustelen. Kyberturvallisuus, sitten toi tiedustelu. 2020 mä olin kevään Ukrainassa Kiovassa töissä, mä olin Ukrainan tiedustelupalvelussa niin neuvonantajana. Kun mä olin ollut tekemässä lakeja sun muuta ja Ukraina teki niitä tiedustelulakeja, niin mä olin kertomassa siellä, että mitä tarkoittaa parlamentaarinen valvonta tiedustelutoiminnassa ja mitä tarkoittaa ihmisoikeudet tiedustelutoiminnasta. Eli sitä Ukrainan tiedustelupalvelua vietiin niin kuin tämmöiseen länsimaiseen formaattiin silloin pari talvea sitten. Ja sen jälkeen mä oon palannut yliopistolle ja sitten musta tuli työelämäprofessori nyt elokuussa 2022. Eli mä oon nyt tällä hetkellä Jyväskylän yliopistossa turvallisuus- strateginen analyysi maisteriohjelmassa työelämäprofessorina. Se on lyhyesti täänä. Ja mitä tällä hetkellä mä teen? Mä palaan kohta siihen sellaisen termiin kuin kognitiivinen turvallisuus. Mutta mitä me kehitetään tällä hetkellä Jyväskylän yliopistossa on se, että me mietitään, että miten Suomeen kohdistuva informaatiovaikutusta, josta mä puhun nyt teille seuraavaksi, niin miten sitä, sen torjuntaa, tunnistamista ja torjuntaa pystytään tutkimaan ja opettamaan yliopistolla. Et se on nyt niin kuin mun uusi homma, me saatiin iso rahoitus siihen ja me tällä hetkellä rekrytoidaan ihmisiä sinne, me ruvetaan niin kuin miettimään, että miten tämä kognitiivinen turvallisuuden tutkimus ja opetus saadaan tässä maassa niin kuin kuntoon. Kyberhän meillä rupeaa olemaan kunnossa, mutta tämä kognitiivinen puoli. Mutta palataan siihen vaikka sitten lopussa kysymyksien sun muiden muodossa. Jos on kysymyksiä, säästäkää ne sen loppuun. Helena on täällä jossain mikrofonin kanssa tuolla noin, niin hän tuo teille mikrofonin sitten, jos on kysyttävää. Että malttakaa siihen asti ne kysymykset ja kommentit. Ja tämä oikeastaan tämä urahomma, mä näytin tämän sen takia, että mä puhun Venäjästä. Mä oon ollut puhun usein Venäjästä. Sitten joku sanoi, että amerikkalaisetkin tekee sitä. Ja kiinalaisetkin tekee sitä. Ja ruotsalaisetkin tekee sitä. Joo, kysykää niiltä, jotka tutkii Kiinaa. Kysykää niiltä, jotka tutkii Yhdysvaltoja. Tutkikaa niitä. Kysykää niiltä, jotka tutkii Ruotsia. Et mä tutkin Venäjää ja mä kerron, mitä Venäjä tekee. Ja kuitenkin niin, että Venäjä on meidän naapurimaa ja Venäjä on aina yrittänyt vaikuttaa meihin. Ja jatkossa yrittää aina vaikuttaa meihin. Sen takia on hyvä ymmärtää, miten se Venäjä oikein aikoo vaikuttaa meihin. Hyvä. Eli maailma oli ennen aika simppeli. 70-luvulla Kouvolassa. Kouvolan Sanomat putosi kerran päivässä postiluukusta. Siitä sitten vedettiin kaikki informaatio. Miten KK:lla meni ja miten Neuvostoliiton talous kukoisti ja oli mahtava. Ja miten Yhdysvallat soti Vietnamissa kaikkia pieniä kansoja vasta ja niin edelleen. Eli siihen aikaan se maailma oli hyvin yksinkertainen. Oli hyvät ja pahat. Oli hyvät ja pahat. Ja ne oli niin kuin helppo erottaa. Ja varmuuden vuoksi ei erottanut, niin keskelle Eurooppa oli vedetty rautaesirippu.
Ja mehän opittiin, että ne pahat asuu tällä itäpuolella ja ne hyvät asuu sen länsipuolella. Se oli hyvin helppo maailma. Ja se oli niin, että poliisi otti rosvoja kiinni ja palokunta sammutti tulipaloja. Täällä on palokunnan edustajakin paikalla, joo, näin. Palokunta sammutti tulipaloja, niin maailma oli tosi simppeli. Suojelupoliisi nappasi vakoon ja niin edelleen. Kaikki oli tosi simppeliä. Maailma oli jakautunut tavallaan, tai kaikki tapahtumat oli jakautunut kolmeen komponenttiin. Leo Tolstoin tämmöinen sotarauha-ajattelu on joko sota tai rauha, ja sitten on rikos. Kolme selvästi toista erottuvaa komponenttia. Ne sopi hyvin siihen 70-luvun koululaisen maailmankuvaan, mistä mäkin olen kasvanut. Kaikki oli helppoa, kaikki oli helppo ymmärtää. Yhtäkkiä maailma muuttui. Tässä on samat johtajat, samat maailmanjohtajat. Yksi nukkuu kaikissa konferensseissa, kun se joka jaksalla hereillä. Yksi ratsastaa ilman paitaa. Tosta mä en viitti sanoa mitä. Ja sitten noussut neljäs tekijä, Kiina, tähän rinnalle. Eli maailma on erilainen kuin ennen. Tämä on paljon vaikeampi ymmärtää, tämä maailma, missä nyt eletään, kaiken kaikkiaan. Eli meidän turvallisuus on murroksessa, tosi niin kuin murroksessa. Eli ei ole enää sillä tavalla, että palomiehet tekee palomiehen hommia, poliisi tekee poliisihommia, suojelupoliisi tekee suojelupoliisihommia ja sotaväki sitten aina sotii tyypillisesti venäläisiä vastaan, jos ne sattuu hyökkäämään tänne. Elämä oli tavallaan paljon, paljon helpompaa aikaisemmin. Nyt tämä maailma on paljon monimutkaisempi ja pirstoutuneempi. Eli maailma ei ole enää sota, rauha, rikos, vaan nämä on kaikki sekaisin. Nämä on mennyt sekaisin oikeastaan 2000-luvun alusta alkaen. Tämä on mennyt sekaisin ja täältä on tietyt toimijat, kuten esimerkiksi Venäjä, tahallaan sekoittanut tätä juttua näin. Eli ei ole sotaa, ei ole rauhaa, vaan sodan ja rauhan välissä on harmaan eri asteita, missä venäläiset operoi tosi taitavasti, koska ne tietää, että me ei pitkään aikaan olla tajuttu, että mitä ne tarkoittaa ne sodan ja rauhan välissä olevat harmaat vyöhykkeet. Ennen kuin nyt me ollaan pikkuhiljaa ruvettu ymmärtämään, että mitä se tarkoittaa. Eli on tullut tämmöinen Dostojevskilainen maailma, myös rikos ja rangaistus eri tavalla kuin ennen. Ja sitten just kun me pikkuhiljaa ruvettiin oppimaan sitä, että Yhdysvaltojen presidentin vaaleihin 2016 Venäjä sekaantui. Venäjä sorkki sitä hommaa niin paljon, että ne sai valituksi Trumpin presidentiksi. Ne sai siellä ihmiset sotimaan toisiaan vastaan. Ne kiihotti mustia, ne kiihotti valkoisia, molempia toisiaan vasten, niin että siellä kadulla mellakoita tapeltiin ja niin edelleen. Ennen kuin 2016, ennen kuin meille rupesi selviä, että miten Venäjä pelaa tätä peliä, niin ruvettiin pikkuhiljaa ottaa koppia tästä. Siihen asti me oltiin siinä vanhassa maailmassa, jossa on sota ja rauha ja rikos. Venäjä oli sotkenut nämä jo yhteisön 2000-luvun alussa ja toimii tosi taitavasti siellä maailmassa. Ja just kun me totuttiin tähän, tuli korona, tuli globalisaatio, tuli ilmaston lämpeäminen ja sitten tuli digitalisaatio. Eli just kun me ruvettiin pikkuhiljaa saamaan tämän ongelman hännästä kiinni, tapahtui kaikki nämä. Sosiaalinen media, sillä on iso rooli tällä hetkellä. Pakolaisaalto, 2015-2016 pakolaisaalto, mikä yllätti meidät täysin. Eli meidän maailma ei ole enää se Kouvolan Sanomien 1970-luvun maailma, mihin mun aivot oli tottunut aikaisemmin. Eli tämä on hyvin haasteellinen. Tämä on hyvin haasteellinen ympäristö, missä tällä hetkellä mennään. Eli tässä on Päivi Nerkin kuva 5 vuotta sitten vahtipäiviltä. Ja hän sanoi, että hybridiuhat ja informaatiosodankäynti on tuonne pikkuinen pallukka tuolla noin. Kun itse asiassa tilanne on se, että hybridiuhat, informaatiovaikuttaminen voi olla melkein mitä vaan. Se voi olla pakolaisaalto, se voi olla väkivaltainen ekstremismi, se voi olla ääriliikkeet, puhutaan sitten vasemmiston tai oikeiston ääriliikkeestä. Se voi olla jopa pandemiat. Se voi olla jopa pandemia. Pandemia voi olla jo hybridivaikuttamista jossain tilanteessa. Ja tämä on niin kuin äärimmäisen haastavaa hahmottaa tämä uusi ympäristö. Niin meidän poliitikoille kuin meidän turvallisuusviranomaisille. Esimerkiksi 2015 pakolaisaalto yllätti meidän turvallisuusviranomaiset, koska pakolaisaallon seuraaminen ei kuulu kellekään. Se ei ole niin kuin kenenkään ongelma. Se on Migrin ongelma ehkä, mutta Migri ei ole turvallisuusviranomainen.
Ja näitä tulee lisää. Pandemia, korona. Se ei ole turvallisuusongelma, mutta itse asiassa se on turvallisuusongelma. Etenkin jos joku luo sen pakolaisaalto. Jos Venäjä onnistuu luomaan Afrikasta 100 miljoonaa ihmisen pakolaisaallon sillä, että se blokkaa Ukrainan viljat sinne Ukrainan satamiin. Niin yhtäkkiä se 100 miljoonan pakolaisaalto onkin turvallisuusongelma. Vaikka se ei tavallaan perinteisessä mielessä ole turvallisuusongelma, vaan se on jotain ihan muuta. Että on niin hirveän haastava ympäristö myöskin turvallisuusviranomaisille. Hybridivaikuttaminen. Meillähän on nyt pikkuhiljaa sitten 2016 oikeastaan sen Venäjän sekaantumisen Yhdysvaltojen vaaleihin, Krimin valtauksen, Krimin laittoman valtauksen ja sitten sen Venäjän sytyttämän sodan siellä Itä-Ukrainassa, Donbassissa. Niin sen jälkeen meillä on ruvettu puhumaan enemmän ja enemmän hybridivaikuttamisesta. Ja meilläkin puhutaan tavallaan hybridivaikuttamisesta ja laaja-alaista vaikuttamisesta. Eli Puolustusvoimat haluaa vähän ottaa eroa tähän hybridivaikuttamiseen. Tässä on meidän selonteosta, ulko- ja turvallisuuspoliittisesta selonteosta 2020. Siellä avataan jo, mitä hybridivaikuttaminen on. Ja kun lukee tämän tarkkaan, niin sen kyllä näkee, että siinä puhutaan Venäjästä. Että vaikka 2020 me ei vielä sanottu sitä uhkan nimeä ääneen, ennen kuin sitä Niinistö sanoi, että naamiot on riisuttu. Ja nyt ruvetaan puhumaan Venäjästä eri tavalla kuin aikaisemmin. Niin tässä näkee selvästi, että valtiotoimijat voivat käyttää muuttoliikettä, ääriliikkeitä ja niille. Ja sitten se hybridivaikuttamiselle on tyypillistä, että siinä käytetään monenlaisia eri työkaluja, poliittisia, taloudellisia, pakolaisiin liittyviä ja niille. Idea on siis se, että se hyökkää ja räätälöi aina sen kohteen heikkouden mukaan, että mitä työkaluja käytetään. Ja meillähän on aika hyvin nyt tähän reagoitu oikeastaan Krimin laittomasta miehityksestä alkaen, niin meidän lainsäädäntö on hyvin reagoinut tähän niin, että meidän lainsäädäntö on pikkuhiljaa kehitetty niin, että pystyy ihan vastaamaan paremmin ja paremmin ne hybridiuhki. On parannettu aluevalvontalakia, on tullut tiedustelulait, on rajavartiolakia, sun muuta parannettu. Eli meillä on aika hyvällä mallilla tämä homma, että me niin kuin tavallaan kaadutaan jo eteenpäin tässä hommassa. Mutta silti meillä on vielä aukkoja, koska Venäjä, tässä on Putin sanonut, että Venäjä ei koskaan hävinnyt kylmää sotaa, koska kylmä sota ei ole koskaan päättynyt. Näin sanoo heidän johtaja. Eli siis Venäjä ajattelee niin, että se on koko aika meitä vastaan sodassa. Se on meitä vastaan sodassa talouteen liittyen, se on meitä vastaan sodassa informaatioympäristössä, se on meitä vastaan sodassa kyberympäristössä. Ja se harkitsee sitä, että se lähtee meidän kanssa sotaan esimerkiksi pakolaisaallon muodossa ja niin edelleen. Eli se etsii koko aika, missä meidän yhteiskunnan heikkoudet on. Ja ihan varmaa on, että nyt kun alkaa nämä vaalikampanjat sun muuta, niin Venäjä pyrkii vaikuttamaan meidän eduskuntavaaleihin jollain tavalla. Ja nythän Venäjähän pystyy vaikuttamaan meidän NATO-jäsenyyteen niin, että se pyrkii blokkaamaan sitä. Se on Unkari ja Turkki, jotka tällä hetkellä ilmoittaa, että ne ei ratifioi. Ja jos niitä penkoo vähän niitä jälkiä, niin sieltä varmaan löytyy Venäjä taustalta. On aika varma. Eli he ajattelee, että kylmä sota ei ole koskaan päättynyt ja Venäjä ei ole koskaan sitä hävinnyt. Eli ne käy koko ajan kylmää sotaa meitä vastaan. Kun meidän ajatus on edelleen, että on sota ja rauha ja rikos, niin Venäjällä ne on kaikki yhdessä. Ja ne käyttää niitä työkaluja, mitkä parhaiten mihinkin tilanteeseen sopii. Ja Venäjän vahvuus on vielä se, että kun se ei ole tämmöinen oikeusvaltio, niin kuin me ollaan. Meillä lakien tehtävä on suojata meitä kaikkia viranomaisten väärinkäytöksiltä. Lakien tehtävä on kertoa meille, miten meidän pitää käyttäytyä ja niin edelleen. Venäjä ei ole oikeusvaltio, vaan Venäjä on tällainen lailla hallittu valtio, mikä tarkoittaa siis sitä, että lakien tärkein tehtävä on suojella sitä eliittiä, joka istuu siellä hallinnossa ylhäällä, joka varastaa niitä valtion rahoja, jokainen aina sen oman arvoasteikkonsa antaman määrän mukaan. Eli jos sä oot korkealla, saat varastaa enemmän, jos sä oot vähän alempana, saat varastaa vähän vähemmän. Mutta lakien tehtävä on siis suojella niitä varkaita ja kansalta, että kansa ei puutu siihen varastamiseen. Ja yhteiskuntasopimus on siellä se, että meillähän yhteiskuntasopimus on se, että
meidän johto tuottaa meille turvallisuutta, terveyttä, koulutusta ja hyvinvointia, tai me vaihdetaan ne 4 vuoden välein vaaleissa. Venäjällä yhteiskuntasopimus on sitä, että kansa ei koske niihin johtajiin, ja johtajat käyttää harkinnan mukaista kansaa pelloilla, sodassa ja tehtailla. Mutta kumpikaan ei koske toista elämää muuten. Eli se Venäjä toimii ihan eri tavalla, mikä tarkoittaa sitä, että se pystyy reagoimaan ihan eri tavalla myöskin asioihin. Ei ne tarvi parlamentin päätös tehdäkseen jotain, vaikka lähettää joukkoja Krimille tai minne tahansa, vaan se toimii ihan eri tavalla. Siis oikeusvaltio ja Venäjä, ne on kaksi eri valtio, täysin eri valtio. Ja tässä on haasteena se, että koska meidän lainsäädäntö kertoo, mitä meidän viranomaiset saa tehdä, mitä ne ei saa tehdä ja miten ne voi tehdä asioita, niin meidän lainsäädäntö myöskin avaa sitä tavallaan sille hyökkääjälle mahdollisuuksia niin, että se pystyy, kun lukee tarkkaan, meidän lainsäädäntö tietää, että okei, poliisi ei voi tehdä tota ja tota ja tota, mennään siitä sisään. Tai rajavartioviranomaiset eivät voi tehdä tätä ja tätä ja tätä, kokeillaan mennä siitä sisään ja niin edelleen. Ja niin edelleen. Eli vaikka me ollaan oikeusvaltio, niin on myöskin haasteellista se, että meidän lainsäädäntö avaa meidän prosesseja sillä tavalla, että se hyökkää ja pystyy katsomaan sieltä niitä ikkunoita, mistä se yrittää tulla sisään. Ja ongelma on se, että ne toimii usein sen voimankäytön kynnyksen alapuolella, jolloin niitä ei voi haastaa. Poliisi ei voi haastaa niitä, rajavartiolaitos ei voi haastaa, puolustusvoimat ei voi haastaa niitä, vaan ne toimii sen kynnyksen alapuolella. Laajalainen vaikuttaminen. Tämä on periaatteessa sama kuin hybridivaikuttaminen, mutta tämä on se, miten puolustusvoimat tulkisi tämän asian. Eli tämä on hybridivaikuttaminen plus sotilaallinen toiminta. Eli hybridivaikuttaminen on puolustusvoimien termi, laaja-alainen vaikuttaminen on puolustusvoimien termi, ja hybridivaikuttaminen on sitten taas niin kuin enemmän siviilipuolella käytetty termi. Mutta hyvähän tässä on se, että meidän uuteen normaaliin siellä tunnustetaan, että on myös kamppailu. Kun ennen me oltiin niin kuin, ennen oli rauhantila ja sitten oli sota, ja tuohon väliin ei ollut tavallaan riittävää lainsäädäntöä, toimivaltuuksia, viranomaisia sun muita prosesseja. Nyt meillä rupeaa olemaan. Meillä on kyberturvakeskusta ja meillä on rajavartiolaki, meillä rakennetaan aitaa itärajalle ja niin edelleen. Eli meillä reagoidaan eri tavalla tähän, koska me tajutaan, että me ollaan kamppailutilanteessa, me ei ole enää rauhassa eikä sodassa, vaan me ollaan aina kamppailutilanteessa, ihan niin kuin Venäjä on ollut yli 20 vuotta jo, koska ne ei hävinnyt sitä kylmää sotaa, koska se ei ole koskaan päättynyt. Hyvä. Mä puhun enemmän nyt informaatiovaikuttamista. Informaatiovaikuttaminen, mä puhun nyt siitä, koska se on tärkeä sen takia, että meillä on vaalit tulossa. Meidän pitää tunnistaa, hahmottaa, miten se venäläinen pyrkii informaatiovaikuttamaan meihin. Miten se venäläinen pyrkii informaatiovaikuttamaan teihin. Meillä on, tämä on semmoista suomalaista väärin ajattelua. Meillä puhutaan informaatiovaikuttamisesta. Meillä vierastetaan semmoista sanaa kuin informaatiosota, vaikka meitä vastaan käydään jatkuvasti informaatiosotaa. Niin meillä edelleen hyssytellään vähän jostain syystä ja meillä puhutaan, no tämä on 2017, eli 5 vuotta sitten puhuttiin vielä informaatiovaikuttamisesta. Ja informaatiovaikuttaminen ei ole sama kuin informaatiosodankäynti. Informaatiovaikuttaminen voi olla se, että halutaan kertoa ihmiset, liity Yhdysvaltojen armeijaan, ja ihminen, että ai, mä liityn Yhdysvaltojen armeijaan. Tai sitten, että osta popeda. Tämä on informaatiovaikuttamista. Meillä edelleen niin kuin periaatteessa vähän varotaan tätä informaatiosodan käyntiä ja informaatiosotasanaa. Me pyritään nyt Jyväskylässä hyvin vahvasti niin tekemään ero siihen informaatiovaikuttamisen ja informaatiosodan käyntiin, ja puhutaan nimenomaan informaatiosodan käynnin tunnistamisesta ja torjunnasta. Mutta siis tämä on informaatiovaikuttamista, jos sä ostat popedan, niin sitten sä voit ajaa Roomaan asti. 35 matkaa Roomaan. Eli tämä on informaatiovaikuttamista. Eli edelleen tämä Markku Mantila on tätä Ilkan päätoimittaja nykyään, ja hän on ihan johtavia informaatiosodankäynnin tutkijoita Suomessa. Ja hänkin vielä tässä niin kuin määrittelee, että se on että me puhumme Suomessa infosodan sijaan vaikuttamisesta, käytännössä on samasta asiasta. Ja hän ei sano suoraan, että miksi me puhutaan, mutta 2017 vielä, niin me ei oltu, naamioita ei ollut riisuttu.
naamioita ei ollut riisuttu sillä tavalla, että me ei puhuttu vielä, että Venäjä käy informaatiosotaa meitä vastaan, niin kuin se käy. Ja, mutta se idea on se, että informaatiovaikuttamisen perimmäinen tehtävä on kansallisen tarinan tuhoaminen. Se, mitä Venäjä tekee tällä hetkellä Ukrainassa, pyrkii tuhoamaan Ukrainan kansallisen tarinan. Sen, että Ukrainalla on rajat, 1991 hyväksytyt rajat. Ukraina on kansa. Ukraina on oma kieli. Venäjä pyrkii tuhoamaan nämä kaikki kolme asiaa. Se pyrkii toteuttamaan joukkomurhan siellä, se pyrkii hävittämään sen ukrainan kielen merkityksiä, ja se on siirtänyt rajoja tällä hetkellä. Jos ajatellaan, mikä on suomalainen, Suomen kansallinen tarina? Mikä on Suomen kansallinen tarina? Onko tämä ketään suomalaista tällä? Mikä on Suomen kansallinen tarina? Meillähän on oma tarina. Eli mitä Venäjä pyrkii tekemään? Se pyrkii rikkomaan meidän kansallisen tarina informaatiosodallaan. Tässä on, mä löysin tuolta Kansallismuseon näyttelystä. Mun mielestä aika hyvä. Hyvä tiivistelmä. Mikä on Suomen kansallinen tarina? Me ollaan demokraattinen, tasa-arvoinen ja hyvinvoinnin maa, joka rakastaa muumeja. No se ei ole varmaan niin kuin venäläistä ykköskohde nämä muumit, mutta siis tätä ne pyrkii rikkomaan. Ne pyrkii rikkomaan meidän demokratiaa, tasa-arvoa ja hyvinvointia. Kun menette takaisinpäin vähän, okei, mitä meille kerrottiin? Meille kerrottiin silloin, kun korona tuli. Meille kerrottiin, korona tappaa. Meille kerrottiin, meidän hallitus ei pysty reagoimaan tähän koronaan. THL ei pysty reagoimaan tähän koronaan. Ja sitten mitä muuta meille kerrottiin? Meille kerrottiin, että venäläisillä on Sputnik Vitone, joka on ihan mahdottoman hyvä rokote. Ja totta kai tämä. Eli siinä pyrittiin rikkomaan tätä meidän kansallista tarinaa hyvinvoinnin osalta. Demokratia. Mitä tällä hetkellä tapahtuu? Jos te menette tuon sosiaaliseen mediaan, siellä käydään veristä taistelua, siellä kampitetaan, siellä nämä äärilajat tappelee tällä hetkellä keskenään. Ne tappelee keskenään, sinne heittää jonkun asian, niin kuin koiralle luun, kaikki rupeaa repimään sitä heti. On kysymys sitten vaikkapa Marinin tästä uudesta erityisavustajasta. On kysymys vaikka no mistä tahansa politiikkaan liittyvästä asiasta. Siellä tapellaan verisesti siellä sosiaalisessa mediassa. Ja selvästi näkee, että aina kun se keskustelu rupeaa hiipumaan, niin jostain tulee joku, joka heittää sinne uuden luun. Näkee, että ulkopuolta ruokitaan sitä koko ajan. Eli pyritään polarisoimaan kansaa. Kansaa pyritään polarisoimaan koko ajan. Nyt on hyvä teema on Ukrainan sota. Ukrainaan ei saa antaa aseita, koska se pitkittää sitä sotaa. Et siellä on ihmisiä, jotka kaiuttaa sitä Kremlin sanomaa. Että jos me annetaan Ukraina aseita, se pitkittää sitä sotaa. Vaikka asiahan on toisinpäin. Saattaa se saada nopeampaan päätökseen, aggressorita saada ajattua Ukrainan alueelta pois ja niin edelleen. Mutta idea on siis se, että tätä ne pyrkii rikkomaan. Plus tasa-arvoa. Tasa-arvo. Paljon on nyt keskustelua esimerkiksi pakolaisista. Puhutaan Kelan kultakortista ja niin edelleen. Et meillä antaa kuva siitä, että kun pakolainen tulee tänne, se on kuin Kelan kultakortti, millä se elää, voi elää tosi hienosti sitten. Eli se ei ole tasa-arvosta. Me tehdään töitä koko ajan, me tavalliset suomalaiset. Ja sitten meille kerrotaan, että joku saa Kelan kultakortti ja niin edelleen. Eli siis periaatteessa tätä pyritään murtamaan koko ajan sosiaalisessa mediassa ja tiettyjen lähinnä laitojen käyttämässä muussa mediassa. Tässä on toinen. Me ollaan ahkera kansa, halutaan itsenäisiä, olimme valmiit sotimaan, voittamaan Venäjän jättiläisen. Tätäkin pyritään murtamaan tällä hetkellä. Me sodittiin Venäjää vastaan, joo, mutta itse asiassa me oltiin natsien rinnalla. Me oltiin natsien rinnalla, me piirrettiin Leningradia, Leningrad kuoli hirveästi ihmisiä ja niin edelleen, että me olin pahiksi. Nyt on lukee paljon sellaisia juttuja, että suomalaiset pudotti lentokoneesta ansoitettuja leluja venäläisille lapsille. Kaikki tämmöistä näin. Pyritään koko ajan rikkomaan tätä. Kaikin keino. Niillä on tämmöinen lista. Tik, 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 tik. Ja ne pyrkii. Rikotaan tota. Niillä meni vähän pieleen tämä näin, kun me lähdettiin NATOon nyt keväällä. Niin kuin Mertaranta sanoi, että
vasara jäi sieltä peltikatolta. Et venäläiset oikein kerroin reagoimaan siihen, kun yhtäkkiä ne, kun me oltiin aina puhuttu, että meillä on optio. Meillä on NATO-optio, NATO-optio, NATO-optio. Venäläiset raportoivat, että niillä on se NATO-optio, mutta ei ne koskaan sitä pysty lunastamaan. Sitten me, siis ei poliitikot, vaan me lunastettiin se NATO-optio. Ja sitten poliitikkojen oli pakko kääntää takkia. Poliitikot käänsi Helsingissä takkia siihen malliin, että Jyväskylä asti kuului suhina, kun ne käänsi takkeja. Kun yhtäkkiä huomasi, että me halutaan NATO. Ja tämä on semmoinen, että missä ne epäonnistuivat täysin tässä informaation vaikuttamisesta. Et siellä varmaan niin sai satikutia ne, jotka vastasivat siitä Suomeen kohdistuvasta informaation vaikuttamista, joka kohdassa lukee, että estän NATO-jäsenyys. Et ne on varmaan puhuteltu tai sitten ne on jopa lähetetty rintamalla joka tapauksessa. Mutta venäläiset näkee informaatiosodan kauhean isona. Tässä on muutama tutkija. Kun mä yliopistokaveri, mä yritän katsoa aina, että niinku tutkia, että nämä perustuu johonkin lähteisiin. Että se, mitä mä puhun teille, niin ei perustu siihen, että musta tuntuu, että. Vaan nämä perustuu johonkin lähteisiin aina. Niin tässä on venäläistä, tässä on muutama tyyppi. Tämä kaveri on Manoilo. Tämä on venäläistä oikeastaan ykkös tämmöinen informaatiovaikuttamiskaveri. Ja ne puhuu koko aika, että informaatiosota on strategisen sota, strategisen tason sota, että käydään kansakuntien välillä ja sitä käydään joka päivä. Eli venäläiset itse opettaa ihmisille näin. Venäläiset itse ajattelee näin. Et sen lisäksi Putin sanoi, että ne käy koko ajan meitä vastaan sotaa. Niin myöskin nämä venäläiset informaatiogurut sanoo, että ne käy länttä vastaan koko ajan informaatiosotaa. Ja venäläiset näkee tämän aika isoksi. Tämä on kahden kansakunnan tai valtion käymää tamppailua. Ja ideana on siis, katsokaapa näitä, poliittisten sosiaalisten järjestelmien mullistaminen. Eli se kansallisen tarinan rikkominen, eli se ei ole niin kuin pikku, että kiusataan suhnia vähän, ei se mene niin, vaan ne miettii, että miten ne pystyy murtamaan meidän kansallisen tarinan, niin kuin Suomen osalla, että myöskin unionin tasolla. Miten ne pystyy lyömään unionin sille kiilaa koko ajan niin, että unionikin hajoisi vielä. Koska venäläiset ymmärtää sen, että ne ei pysty vallottamaan kenenkään sydäntä olemalla ystävällinen, tai positiivinen. Ne ymmärtävät, että niiden ainoa keino pärjätä on se, että ne pyrkii murtamaan sen vastustajan. Kun ne ei pysty ajattelemaan niin, että on tilanteita, joissa molemmat voittaa, vaan ne koko elämä on niille nollasumma peliä, ja ne pyrkii koko ajan murtamaan sitä vastustajaa. Oli sitten unioni, Yhdysvallat tai, unioni, tai Suomi. Mutta siis yhteiskunnan epätasapainoon saattaminen ja sitten pakottaminen tekemään vastustajalle edullisia päätöksiä. Ja silloin, kun mietin hävittäjiä, niin hävittäjä, siellä oli hirveästi juttuja siinä, että montako lastentarhaa saisi yhden hävittäjän hinnalla. Mä vaan haluan nähdä, kun joku lähtee tuolla lastentarhalla torjumaan Suomeen tulevia pommikonelauttoja sitten. Ei ehkä onnistu. Mutta selvästi siellä, niin kun se informaatiosossa käytiin sitä, että miettikää suomalaista. Älkää laittako rahaa niin hävittäjiä, laittakaa ne rahat vaikka lastentarhoihin. Eli ne koko ajan miettii, miten ne murtaa meidän sitä kansallista tarinaa. Että me halutaan pitää huoli itsestämme, me halutaan puolustautua. Me ollaan demokratia, tasa-arvo, hyvinvoinnin mallimaa. Koko ajan ne miettii, miten ne rikkoo sitä. Ja Gerasimo 2013, eli hän on yleiskunnan päällikkö ja tällä hetkellä hän sai tehtäväkseen johtaa sitä Ukrainan vastaista sotaa. Valeri Gerasimo, hän sanoi 2013 silloin, kun hän piti tämmöisen kuuluisan puheen, niin hän sanoi, että ei sotilaisten keinon käyttö on lisääntynyt ja hirveästi. Ja 2014 sitten ne kirjoitti doktriinin, jossa puhutaan muun muassa tässä informaatioympäristön käytöstä, ulkomailla rahoitettujen ja ohjattujen poliittisten voimien ja yhteiskunnallisliikkeiden käytöstä. Eli siis venäläisten 2014 sotilasdoktriinissa sanotaan, että ne pyrkii käyttämään ulkopuolta ohjattuja ja rahoitettuja poliittisia liikkeitä murtaakseen sen kansallisen tarinan, mikä on se hyökkäyksen kohteena. On se sitten Ranska, on se Suomi, on se unioni, mikä tahansa. Mutta ne tekee ihan tosissaan tätä juttua. Ne kouluttaa ihmisiä tähän. Ne harjoittelee tätä ja ne tekee tätä koko ajan. Ja sitten tämä pysyvien sotatoimialueiden muodostaminen. No tämä on Donbass. Tämä on Donbass, eli nehän muodosti 2014 keväällä ne käynnisti sen sodan siellä Donbassissa, niin se oli osa tätä sotilasdoktriinia. Eli venäläiset tekee aika paljon asioita sillä tavalla, niin kuin ne kirjoittaa. Eli näistä dokumenteista löytyy ihan hirveästi viisauksia, kun näitä kahlaa läpi vaan.
jos lähdetään miettimään sitä informaation vaikuttamista, mitä Venäläs tekee, ne uhkailee. Tämä on Saharova. Silloin harvoin, kun hän on selvänä, niin hän puhuu ihan viisaita, tai omasta mielestään viisaita. Siis sanoo, että Suomen ja Ruotsin liittymisessä NATOon olisi merkittäviä sotilaspoliittisia seurauksia, jotka vaatisivat Venäjältä vastatoimia. Eli tämä on niin semmoisia, kun nämä venäläiset ei ymmärrä, miten me ajatellaan. Me halutaan olla rauhassa. Me ei häiritä ketään, mutta jos joku häiritsee meitä, niin miettikön kaksi kertaa. Eli tämä on niin tyypillistä tämmöistä venäläistä. Olisi Venäjän edun mukaista, jos mielipide vaikuttaa, sisäistäisivät Venäjän viestin ja alkaisivat toistaa sitä kansalle. Eli Saharova sanoo meidän sille syvälle päädylle, jonka tehtävä on kaiuttaa tällä Venäjän sanomaa. Niin ne kaiuttaa sitä sanomaa, että Venäjä varmaan reagoisi jollain tavalla, jos Suomi liittyy NATOon. Ihan niin kuin sanoo, että Ukrainan tukeminen vaan pitkittää sotaa. Eli siellä on tiettyjä asioita, mitä siellä syvän päädyn viestinnässä liikkuu. Ne pystyy niin kuin pongaamaan sieltä suoraan. Ne pystyy pongaamaan sieltä suoraan. Tämä on yksi niistä. Näin sanoo Saharova. Tämä on mielenkiintoinen keväällä. Keväällä venäläiset, niin kuin, tämäkin kertoo, miten venäläiset ajattelee. Venäläiset maaliskuussa, niiden suurlähetystö julkaisi tämmöisen ilmoituksen, että kaikki Suomessa asuvat venäläiset, että jos teitä kiusataan täällä, jos suomalaiset kiusaa teitä täällä näin, niin lähettäkää tänne meidän suurlähetystöön Tehtaan kadulle sähköposti. No sehän tuli ihan täyteen se sähköposti, koska suuri osa Suomessa asuvista venäläisistä lähetti sen sähköpostin, missä ne kertoi, miten Venäjän hallinto kiusaa heidän sukulaisia, jotka asuu Moskovassa tai Pietarissa tai missä milloinkin. Sitten ne sulki tän näin. Mutta siis tämä niinku, kun ne ajattelee, että me ajatellaan samalla tavalla, vaikka me luojan kiitos, ei ajatella samalla tavalla kuin ne. Ja sitten sit on nämä karkotukset sun muuta. Nythän Viro karkottaa suurlähettilää. Ja sitten venäläiset vastapallona karkottaa Viron suurlähettilää Moskovasta. Tämä on niinku yksi. Ja venäläiset on, niillä on hyvin pitkä perinne tämmöisessä niin kuin, informaation ja sitten sen lavetin yhdistämisessä. Eli 1921 GPU:hun, eli KGB edeltäjään, perustettiin tämmöinen disinformaatiotoimisto, jonka tehtävänä oli miettiä, että miten eurooppalaisia pluffataan, miten niille valehdellaan ja millä tekniikalla sun muuta. Eli Venäjällä on niin kuin 100 vuoden perinne tähän näin. 100 vuoden perinne. Alussa se oli elokuva, disinformaatio ja elokuva, siis että kommunismi on hieno juttu ja Lenin on hyvä jätkä. Ja sitten oli joku elokuva ja sitten sen takia elokuva. Miksi elokuva? Kun ihmiset osaa lukea. Kun ihmiset osaa lukea vielä siinä vaiheessa, niin elokuvat oli hyviä. Näyttää, että lokakuun vallankumous, hieno juttu. Ja sitten panssarilaivo Potjomkin. Maattiruista oli urheita, kun nousi kapinaan niitä kamalia upseereita vastaan ja niin edelleen. Ja sitten pikkuhiljaa siihen tuli mukaan toi lehti, sanomalehti. Sitten tuli radio, sitten tuli telkkari, sitten tuli sosiaalinen media, internet ja niin edelleen. Mutta siis Venäjällä on 100 vuoden perinne siinä, että miten ne yhdistää sen valheen ja lavetin. Ne on todella hyviä siinä, tai ei enää niin hyviä. 2016 oli oikeastaan huippu hetki silloin Jenkkien vaaleissa. Kun ne teki sillä tavalla, että kaksi eri tiedustelupalvelua, GRU ja FSB tai SVR, meni molemmat sinne palvelimille, varasti ne sähköpostit, demokraattisen puolueen sähköpostit, antoi ne Wikileaksille. Wikileaks, joka mainostaa itsensä tämmöisen demokratian esitaistelijana ja niin edelleen. Wikileaks julkaisi nämä sähköpostit. Eli siinä oli se informaatioteknologinen osuus, tietomurto, informaatiopsykologinen osuus, niiden tietojen julkaiseminen ulos. Todella hieno operaatio. Sen jälkeen lännessä ruvettiin tajuamaan, että hei, mitä nuo venäläiset oikein tekee? Ja ruvettiin pikkuhiljaa ottaa koppia tästä meihin kohdistuvasta informaatiopsykologisesta vaikutuksesta. Sen takia mekin saatiin rahoitusta yliopistolle. Me ruvetaan miettimään pikkuhiljaa, että miten meidän pitäisi tehdä? Miten tätä asiaa tutkitaan? Miten tätä opetetaan? Mutta siis periaatteessa se tapa toimia, se ei ole muuttunut hirveän vähän sen tsekan jälkeen. Eli on se sama idea. Tietyt valheet, millä murretaan sitä kansallista tarinaa, ja sitten vaan se lavetti muuttuu siellä. Niin kuin mä sanoin, ensin elokuvat, nykyään some.
Ja KGP:llä oli tämmöinen aktiiviset toimenpiteet palvelu, joka oli KGP A-palvelu, oli yksi halutuimpia osastoja, koska tässä pääsi kosketuksiin ulkomaiden kanssa ja ulkomaisen informaation kautta. Tänne niin KGP parhaat pojat päästään yleensä töihin. Ja tämä aktiiviset toimenpiteet, tämmöinen VAIS, on tutkinut paljon tätä. Ja se selvästi on pongannut, että sekä KGP:n että nykyään FSP:n ja SVR:n aktiivisissa toimenpiteissä on tietyt komponentit, löytyy aina samat komponentit sieltä vähintään. Ja ne komponentit on se, että tuetaan Neuvostoliitolle, lue Venäjälle, myötämielisiä voimia, rauhanliikkeet, poliittiset liikkeet. 70-luvulla oli rauhanliikkeet, hyvin voimakkaasti vastusti. Jenkit pois Amerikasta, juttuja oli paljon menossa. Ja sitten taas Neuvostoliiton ohjukset oli rauhanohjuksia. Jos muistatte 70-luvulla, niin se ajattelu oli sitä. Ja sitten taas nämä poliittiset liikkeet, ennen oli hyvin pitkälle vasemmisto. Eli Venäjä tai Neuvostoliitto tuki vasemmistoliikkeitä, nykyään yhä enemmän äärioikeistoa. Eli jotain voimaa, jolla pystytään rikkomaan sitä kansallista tarinaa, johon kuuluu se kansallinen yhtenäisyys. Sitten sinne kuuluu tuo poliittinen vaikuttaminen. Vaikuttaakenttien kautta, puhutaan näistä kohta tarkempaa, ja disinformaation levittäminen ja vastustaa mustamaalaaminen. Eli tässä on esimerkki, en tiedä mikä on motiivi, mutta silloin kun mietittiin hävittäjähommaa, niin ei hävittäjä, vaan kyllä ilmastolle. Tyypillistä on se, että haetaan joku niin kuin tavallaan vastapaino. On sitten lastentarhojen hankkiminen tai ilmastonsuojelu tai mikä tahansa. Ja haetaan niin kuin vastapainoa tälle näin. En tiedä, mikä tässä on taustalla, mutta mulla ainakin tuli mieleen, että hetkinen, ennen vanhaa rauhanliikkeitä käytettiin ajamaan neuvostoton asiaa. En tiedä, onko enää. Tai sitten äärioikeisto. Joissain maissa äärioikeistossa on rahoitusta suoraan Kremlistä. Ohjausta, koulutusta. Esimerkiksi Ruotsissa on Ruotsin äärioikeiston tyypit ollut aseellisessa koulutuksessa Pietarin alueella, saa rahaa ja niin edelleen. Tai rokotedenialistit. Tämä ei tarkoita sitä, että jos joku on kieltäytynyt rokotepiikistä, niin se ei tarkoita sitä, että hän on välttämättä Kremlin palveluksessa. Mutta selvästi näkee, että niillä on aina jotain teemoja, millä ne pyrkii vaikuttamaan meidän siihen informaatioilmastoon. Korona-aikana se oli korona, sitten se oli rokotteet, nyt se on ei ole aseita Ukrainalle ja niille ja niille. Se selvästi, ja ne samat tyypit vaihtaa ryhmästä toiseen aina. Eli joku siellä vetelee naruista, tai sitten se on ihan sattumaa. Ja sitten suomenkielisiä venäläisiä käytetään, tai suomen venäläisiä käytetään. Tämä oli vappuna, ne järjesti semmoisen moottorimarssin tuolla Helsingissä, missä ne ajoi sitten, niitä piti hirveästi venäläisiä tulla ja ajaa kokoontua tuolla Senaatintorilla ja vastustaa ihan kaikkea Ukrainaa erityisesti. Ja sitten tähän meni vähän siinä mielessä huonosti, että ne ei kuitenkaan hirveän montaa autoa tähän loppujen lopuksi saanut. Kuka muistaa Kummelin sen ladojen kokoontumisajojutun? Kun ne on siellä jäällä ne kaksi kaveria ja sitten tutko ensi vuonnakin. Niin tämä oli vähän sen ladojen kokoontumisajon loppujen lopuksi, että tähän ei montaa niin kuin tullut mukaan ja sitten osa vielä eksy. Mutta siis selvästi joku manipuloi näitä. Ja täällä oli semmoisia hommia, tekstejä liikkuu, että ottakaa lapiot mukaan, jos tavataan ukrainalaisia, haudataan ne. Ja jos suomalainen viranomainen yrittää puuttua tähän, hoidetaan myös se. Siis tämmöistä niin kuin juttua liikkuu täällä taustalla. Ja sitten, niin kuin mä sanoin, Ranskassa Le Pen on saanut rahoitusta Kremlistä. Vasemmisto, Ranskassa Kremlin tekee niin, että se tukee sekä äärioikeistoa että vasemmistoa varmuuden vuoksi. Ihan niin kuin Jenkeissäkin se tuki sekä Black Lives Matter, eli musta elämä on merkityksellinen, plus sitten niitä, jotka vastusti sitä musta elämää merkityksellinen. Ne tuki molempia, että ne saa niin kuin sitä polarisaatioaikaa. Poliittiset vaikuttaja-agentit, eli ne pyrkii löytämään, siis KGP pyrkii löytämään tämmöisiä korkealla olevia vaikuttaja-agentteja, ja FSP, SVR tekee edelleen sitä. Viime syksynä tai keväänä Kroatian presidentti ilmoitti, että Kroatian parlamentti ei tule ratifioimaan meidän NATO-jäsenyyttä.
Hetkään pengottiin sitä hommaa vähän. Niin mitä sieltä löytyikään? Venäjän ulkomaantiedustelupalvelu oli manipuloinut tätä presidenttiä. Eli jos mietitään Turkki, Unkari, löytyykö sieltäkin taustalta jotain, en tiedä. Ei ole mitään todisteita, mutta jotenkin haisee siltä, haisee rotalta niin sanotusti. Tai sitten meillä vaikuttaja-agentteja. Tässä on EU-parlamentti julkaisi puolitoista vuotta tämmöisen raportin, missä kertoo, että ketkä suomalaiset poliitikot, tämä raportti arvioi, että ketkä suomalaiset poliitikot ovat sillä tavalla rekrytoitu venäläisiin firmoihin, että se rekrytoinnin peruste ei ole niin kuin vedenpitävä, vaan siinä on jotain muuta. Eli siinä on ostettu vaikutusvaltaan sun muuta. Siis tämä on EU-raportti, josta tämä informaatio. Siellä mainitaan Aho ja sitten Lipponen nimeltä. Eli taas. Tai sitten Rönnholm. Tehnyt hyvän tiilin sillä, että on tukenut Gazpromia. Ja nyt kun mä puhun jostain puolueen, mä en ole minkä puolueen jäsen, enkä ole liittyä minkä puolueeseen, että mä yritän katsoa objektiivisesti näitä asioita. Että nyt jos tässä on tullut demareita tai keskustaa enemmän mollattua, niin se ei tarkoita yhtään mitään. Tai Lehtomäki Heinolan saivat Putinilta ystävyyden kunniamerkki. Joku syyhän siinä on, että ne saa tämmöisiä kunniamerkkejä tai ne saa hyviä virkoja tuo Gazpromissa tai Sberbankissa sun muuta. Ja sitten disinformaation levittäminen. Niillä oli hyvä tapa noilla venäläisillä. Ne teki sillä tavalla, että ne julkaisi jonkun pienen uutisen jossain esimerkiksi afrikkalaislehdessä, että AIDS on Yhdysvaltaista sotilaslaboratoriosta karannut sairaus. Ja sitten joku esimerkiksi ranskankielisessä Afrikassa julkaisi sen uutisen. Ja sitten ranskalainen lehti näki, että hei, tuossa on hyvä uutinen, me ei ole koskaan nähty tätä. Ja ne otti se uutisen ja julkaisi jossain Figarossa tai Le Mondesta jossain. Eli tällä tavalla tavallaan saadaan niin kuin se juttu. Ja tämä toimii somessa ihan samalla tavalla, tämä homma. Eli syötetään tavallaan johonkin pieneen informaatioympäristöön se valhe. Ja sieltä se lähtee elämään sitten omaa elämäänsä. Tässä on viime vapulta tämmöinen Palitrassia-lehti kertoi, että siis Palitrassia julkaisi vappuna tämmöisen uutisen, että NATO näkee lesbojen kasvattamassa Suomen johtaessa toisen Mannerheimin. Niin kuin yhteen lauseen saatu kolme pahaa asiaa. NATO on tosi paha. Sitten lesbot. Lesbot on tosi pahoja, niin kuin venäläisen ajattelumallin mukaan. Homot ja lesbot, niin ne on kamalia. Niitähän ei Venäjällä ole. Meillä taas niitä on. Nehän sanoo, kun sä avaat venäläisen telkkarin, ne sanoo meitä geiropaksi. Geiropa, homorooppa. Me ei olla Eurooppa, vaan geiropa. Aina. Geiropassa oli työttömyyttä, geiropassa poliisit pamputti ihmisiä ja geiropassa tapahtui ja tätä. Ja sitten vielä tämä näin. Mannerheim. Mannerheimhän on liittoutu fasistien kanssa ja piiritti Leningradia ja kauheasti venäläisiä kuoli sen takia. Eli tähän on niin pakattu hirveästi nyt näitä tunnejuttuja, koska venäläiset lukee näitä juttuja eri tavalla. Tämä on mielenkiintoinen uutinen. Tämä on Palitrassian uutinen. Ja ne vetoo siihen, että ne on ottanut tämän semmoisesta yhdysvaltalaisesta nettisivusta kuin Strategisen kulttuurisäätiö. Eli yhdysvaltalainen julkaisu on julkaissut jutun, missä lesbojen kasvattama uusi Mannerheim tekee Suomesta Naton sylikoiraa. Eli siis kun sä oot venäläinen, sä luet näin, että oi, Amerikassakin kirjoitetaan noin. Tämän täytyy olla totta. Ja kun mennään vähän penkomaan näitä juttuja, niin tämä Strategisen kulttuurin säätiö, venäläinen ajatushautomo, jonka taustalta löytyy Venäjän ulkomaan tiedustelupalvelu. Mutta tämä on niin hyvin tyypillinen tällainen venäläinen klassinen juttu. Eli naamioidaan tämä jälki,
tai rakennetaan valhe valheen päälle. Nämä on niin kuin niitä tekniikoita, mitä ne käyttää. Tässä on strategisen kulttuurin säätiö. Se peuhaa aika monessa paikassa. Se peuhaa tuolla Balkanilla nielleen, mutta siis siellä on SVR, eikä sotilastiedustelu, eikä toi siviilitiedustelu palvelunta päällä. Ja niillä on sitten eri haaroja, ketkä missäkin operoi. Ja tässä on eri tiedustelupalveluilla on omat kanavat, mistä ne työntää sitä potaskaa. Sotilastiedustelu on oma, siviilitiedustelu on oma, turvallisuuspalvelu on oma ja niin edelleen. Niillä on ihan palvelut, uutispalvelut, jotka työntää sitä potaskaa koko ajan meidän informaatioympäristöön. Tässä on toinen. Miksi Suomi haluaa liittyä NATOon, koska se on hitlerilainen kultti? Kuinka monella teillä on hitlerilainen kultti? Ei ainakaan mulla. Siis se, että, mutta tämmöistä siellä kerrotaan tällä hetkellä. Koko ajan siellä puhutaan. Ei se, joka antautuu Stalinille, vaan Hitler-liittolainen rikoskumppani. Et koko ajan tätä potaskaa tulee sieltä. Sitten tämä tuli oikeastaan niin kuin, tämä tuli 2019. Ne kertoo, että siis kävi semmoinen juttu, että FSB löyti yhtäkkiä Petroskoista, arkistoista jutun asiakirjat suomalaisten pitämistä keskitysleireistä. No koskaan aikaisemmin löytän niitä. Ja sitten vielä kävi semmoinen juttu, että ne löysi yhden mummon. Uskokaa, se löysi yhden mummon, joka oli ollut pienenä siellä leirillä. Ja kun se oli yrittänyt mennä syömään ruohoa, niin suomalaiset oli ampunut sitä lasta. Mutta se ihmiset ampunut huonosti, koska se oli vielä elossa ja pystyi kertomaan FSB:lle, että hän oli pienenä ollut siellä leirillä. Ja tämmöistä potaskaa ne työntää sitten. Mä mietin, miksi tämmöinen juttu tuli ulos. Ja tämä on esimerkki siitä, miten ne rakennetaan valheita valheelle. Tiedemiehen mukaan suomalaisten keskitysleirillä olleille pitää saada korvaus. Tiedemiehen mukaan, jos on tiedemiehen mukaan, no sehän on totta. Keskitysleirille olleille, eli on olemassa joku leiri, missä ihmiset oli, ja niiden pitää saada korvaus. Eli valheelle rakennetaan valhetta. Ja mä mietin, miksi tämä juttu tulee yhtäkkiä ylös näin. Sen takia, tämä oli lokakuussa, venäläiset valmistautu siihen, että jos me ruvetaan juhlimaan, viettämään talvisodan alkamisen vuosipäivää. Ja ne kuukautta ennen veti tämmöisen vastapallon jo varmuuden vuoksi. Eli ne miettii kyllä, miten ne tekee näitä juttuja koko aika. Koko ajan ne miettii, miten ne tekee tätä hommaa. Miten rikkoo meidän kansallista tarinaa. Kun yksi osahan meidän kansallista tarinaa on se, että me pystyttiin torjumaan venäläisten hyökkäys. Ne ei voi kieltää sitä, mutta ne kertoo, että me oltiin kauheat natseja. Meillä oli keskitysleirejä ja muodottiin leluja lentokoneesta sun muuta, kun ei keksi oikein mitään muuta. Sitten tämä on nyt uusi juttu. Suomi haivittelee Karjalaa. Miksi? Kysynpä vaan. Paljon se maksaisi ja mitä me tehdään venäläisille, jota on siellä. Kaksi syytä, minkä takia me ei missään tapauksessa haluta sitä aluetta. Mutta joka tapauksessa siellä niin kuin nyt te. Me miinotettiin leluja pudotettiin lentokoneista. Ihan kamalia me ollaan oltu kyllä. Mutta siis se, että, ja nyt puhutaan tätä, että suomalaiset natsirikolliset haluaa Karjalaa takaisin. Ja sitten miettii näitä ikkunoita, mistä ne pääsee sisälle. Karjalan liitto on sotkettu tähän mukaan. Että Karjalan liitto, joka vaalii niitä kotiseutuperneitä sun muuta, niin ne yhtäkkiä haluukin Karjalan takaisin. Mikä ei pidä paikkansa. Mä tunnen Karjalan liiton hallituksesta ihmisiä, niin sanon, että hei, sitä kaatopaikkaa haluat takaisin. Ja mitä tehdään sille ihmisille? Ei mitään. Että olkoon siellä vaan. Se hävittiin sodassa ja se kuuluu nyt Venäjälle. Ja sitten on uusi juttu se, että siellä on perustettu tämmöinen Karjalan väliaikainen hallitus. Karjalan väliaikainen hallitus, joka on lähettänyt joukkoja Ukrainaan sotimaan venäläisiä vastaan. Ja kun ne vapautuu sieltä, ne alkaa taistella Moskovan hirmuvaltaa vastaan ja vapauttaa Karjalan. Siis tämmöistä liikkuu ihan hirveästi siellä sosiaalisessa mediassa. Tämmöistä niinku, että jos muista Y-aikana, että ne joku tuli kivoja ja rakensi meille kaasuputken tänne ja niille, niin se on unohdettu kaikki. Ne on pyyhkinyt kaikenlaisella pöytää nyt. Koko ajan. Ne kohittelee meistä vihollista koko ajan. Ja ne käyttää sosiaalista mediaa tosi taitavasti. Tässä on esimerkiksi siitä, että Ukrainan telkkarissa Zelenski ilmoitti,
ilmestyi telkkariin ja sanoi ukrainalaiset, laskekaa aseenne, me tehdään rauhaa Venäjän kanssa. Tämä oli siis feikkivideo. Tämä ei ole mitään tekemistä todellisuuden kanssa, mutta venäläiset pystyi väärentämään sen videon, niin onneksi ukrainalaiset tiesi, mä tunnen ukrainalaisia, mulla on kavereita siellä, ne ei koskaan antaudu. Että tämä meni sinne myös pieleen, koska ukrainalaiset tiesi heti, että tämä ei ole totta, koska me emme antaudu. Me taistellaan viimeiseen ukrainalaiseen saakka tarvittaessa. Mutta joka tapauksessa venäläiset on taitavia. Sitten tuo sosiaalinen media. Tämä Karjala-juttu on noussut korkealle. Karjalaisia ryssitellään ja karjalaisia kiusataan ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja sitten tässä on tämmöinen professori Feit, joka on todennäköisesti sieltä rollitehtaalta Pietarista. Se on osa hyvin Suomea, se iskee kiinni aina. Tässä hän on vastannut mulle, näin Naton olevan hyväntekijä Bosniassa, kun olin siellä päläpälä. Erityisen naisväki nyökyttelee lääpällä, no en tiedä. Sitten, paljonko muuten saat rahaa tästä propagandasta? Eli siis kysymys, paljonko saat rahaa? Ei kysymys ole, saatko rahaa vai et? Vaan taas valheelle rakennetaan valhe. Tämä on niin kuin sosiaalinen media, kuka siellä myllää, niin tämä on hyvin tuttua. Tai sitten se, että ja yritetään saada niin kuin se kohde vastaamaan. Kun se kohde vastaa, niin se sanoma leviää 60, niin kuin mullakin on 68 000 seuraajaa. Se 68 000 seuraajalle menee se sanoma. Ei pelkästään se mun vastaus, vaan myöskin tämä. Eli ne toimii tosi taitavasti siellä sosiaalisessa mediassa. Tässä on esimerkiksi tämmöinen Savuskinin katu. Savuskinin katu on se paikka, missä niillä on se informaatiovaikuttamiskeskus IRA. Tässä on esimerkiksi vuorokaudessa. Yksi tyyppi, oikeasti ei tyyppi, vaan siinä on varmaan pöytä, missä on 6-7 kaveria töissä, niin 70 twiittiä vuorokaudessa. Aika paljon. Tämä oli jännä. Putsan jälkeen, kun Suomi oli aika täynnä semmoista kauhistelua, että venäläiset on raakoja, ne raiskaa lapsia ja tappaa siviilejä sun muuta, niin tänne pamahti tänne veli venäläinen. Tämä on Venäjän suurlähetysön tili. Tai ylläpitämä tili, ei tietysti virallisesti, mutta täällä suurlähetystä löytyy täältä. Niin hän sanoi näin, että niistä on tuomioita jaettu. Lukekaapa tämä näin. Mä oon jutellut ihmisten kanssa, jotka on suorittanut varusmiespalveluksia, ja mä kysyin, että onko teitä opettu raiskaamaan, tappaamaan. Sen, että ei ketään ole opetettu. Mutta tässä antaa sellainen kuva, että meillä opetetaan tätä asiaa, meidän harjoitellaan tätä asiaa, ja tuomioitakin on jaettu. Eli se, että kun Putsassa oli tämä verilöyly silloin keväällä, niin sen jälkeen suurlähettilöstöt ihan ympäri maailmaa, rupesi vetämään tätä samaa juttua. Että Etelä-Afrikan joukot tekee tätä samaa ja niille. Tämä on vain yksi esimerkki, miten niin kuin toimii. Ne koko ajan haistelee ja pyrkii kumoamaan se juttu. Tässä on hauska näyttö. Twitterissä löytyy tämmöinen oululaiset, tamperelaiset, helsinkiläiset, Karjala-evakko-turkulaiset. Ja yllättäen nämä vastustaa rokotteita, nämä vastustaa Ukrainalle, kaikki erikseen. Ne ei kommunikoi keskenään, vaan tähän on vaan koottu nyt näitä eri palikoita. Ne vastustaa Ukrainalle annettavaa aseapua. Ne kertoo, että meidän hallitus ei pysty reagoimaan näihin koronajuttuihin, sun muihin. Eli on kaikilla sama tarina, kun niitä seuraa, niin niillä on sama tarina. Ja kun me ollaan seurattu nyt niitä, niin niillä on jopa, vaikka on ihan eri tyyppi olevina muka, niillä on samat kirjoitusvirheetkin siellä. Eli siis nämä on todennäköisesti tilejä, joita sieltä Savuskinin kadulta, eli sieltä Pietarista ylläpidetään. Koetaan polarisoida meitä, haastetaan meitä ja niin edelleen. Ja Lavrov, maailman suurin valehtelija, sanoo, että Venäjä ryhtyy toimenpiteisiin, mikäli Suomi liittyy NATOon. Meidän lähialueella on 1, 2, 3, 4 prikaatia, josta on joka prikaatissa 2 taisteluosastoa tapettu Ukrainassa. Että sillä ei ole mitään merkitystä, jos Venäjä lisää vähän voimaa tuohon rajalle, koska ennen vanhaa silloin oli noin 4 prikaatia tai 6 prikaatia tai jopa 6 divisioonaa meidän rajalla. Ja asia ei aiheuttanut meille mitään ongelmia, koska me tiedettiin, missä ne on ja mitä meidän pitää tehdä, jos ne tulee. Ja ne voi lisätä tietysti
sanoo, että ne siirtää ohjuksia meidän lähialueelle, siitä ei kannata olla huolissaan, tai siirtää joukkoja meidän lähialueelle, tai pitää jonkun harjoituksen meidän lähialueella. Ne ei pysty pitämään, niillä ei ole joukkoja tähän. Mutta joka tapauksessa ne voi olla, että ne yrittää vaikuttaa meihin. Mutta tämä on sellainen homma, että näitä ei kannata pelästyä, koska näin on aina ollut. Niillä on aina ollut ohjuksia meidän rajalla, niillä on joukkoja aina ollut meidän rajalla, ne on harjoitellut aina meidän rajalla, ei mitään uutta. Tai ne yrittää rikkoa meidän ilmatilaa. Silloin tällöin ne yrittää rikkoa meidän ilmatilaa. Nyt vähemmän 3 ilmatilaloukkausta taisi olla viime vuonna. Se on mikä ongelma. Ne on vaan hyviä harjoituksia meidän kuskeille, kun ne käy ajamassa sinne pois. Et siinä mielessä nämä enää ei häiritse meitä. Mutta se on se venäläinen ajattelu, että ne ajattelee, että meitä kauheasti häiritsee, jos ne rikkoo meidän ilmatilaa. Ei meitä häiritse. Me laitetaan päivystyskone sinne ja se sanoo, että pois. Se, mitä epäiltiin, että mitä tapahtuu keväällä, on se, että ne sulkee tuot Suomenlahteen, Etelä-Itämerta niin, että ne järjestää ammuntoja vastaavia siellä. Semmoista ei ole tapahtunut. Energian kanssa ne ei oikein mitään, koska kukaan ei osta niiltä enää mitään energiaa. Tiedustelu on nyt semmoinen, missä ne on aktivoitunut, tai oikeastaan vakojen kiinni jääminen on aktivoitunut. Johto on varma, tämä on mun oma teoria. Mun oma teoria on se, että Venäjältä on joku loikannut viime syksynä länteen, ja se on ruunut kertomaan, missä heillä on operatiivisia. Koska nythän jäi yllättäen Ruotsissa jäi kiinni nämä 2 veljekset, aviopari, tuolla Norjassa ja tämä brasilainen tutkija, niin selvästi on nyt venäläisiä vakoja jäänyt paljon kiinni. Niin se ei voi olla sattumaa, vaan siellä on joku ehkä käynyt, avannut, loikannut länteä kertonut, että meillä on muuten äijä tuolla. Että nämä on nyt, missä venäläiset on aktivoitunut, tai siis ne on aktiivisia ollut kauan, mutta näitä rupeaa kärryämään nytte. Ja nyt uusin operaatio on se, että ne lähettää kirjepommeja näihin maihin, edustustoihin vastaaviin, jotka tukevat Ukrainaa. Suomi on säästynyt vielä tältä. Ja yksi asia, niin kuin mä puhuin sen alussa, on se pakolaisaalto. Yksi asia, mitä venäläiset voi tehdä, miten ne yrittää vaikuttaa meihin, on se, että ne jossain vaiheessa laukaisee meidän niskaan. Ei enää semmoista taktista pakolaisaaltoa, niin kuin silloin 2015-2016, tai tämmöistä taktista aaltoa, kun oli Puolan rajalla silloin, vai jonkun isomman aallon. Mutta meillä on aika hyvin viranomaiset tällä hetkellä niin kuin valmistautuu siihen, ja niillä on aika hyvä niin kuin näkemys siitä, mitä tehdään jos. Ja tämähän koskee teitä, tässä täällä Itä-Suomessa, niin sieltähän ne tulee sitten. Tai yrittää tulla. Me rakennetaan aitaa ja niin edelleen. Että siinä mielessä meillä valmistaudutaan paljon paremmin tähän kuin 2015. Hyvä. Meillä tällä hetkellä sitä informaatiosotaa tai informaatiosotan torjuntaa tekee yksittäistä kirja Jessica Aro, joka ei ole lukenut Putinin trolleja, niin kannattaa lukea. Ja sen jälkeen valtioneuvoston kanslia on vähän miettinyt, miten vastaa informaatiovaikuttamiseen. Ruotsissa on tämmöinen psykologisen puolustuksen viranomainen. Eli Ruotsi on perustanut psykologisen puolustuksen viranomaisen, joka rupeaa miettimään sitä, että minkälaista informaatiopsykologista vaikuttamista Ruotsin etuihin kohdistuu, miten se tunnistetaan ja miten se torjutaan. Ja nyt koitetaan saada kevään hallitusohjelmaan. Siellä on 2 suurinta puoluetta, tai emme vielä tiedä, onko se suurimmat puolueet, mutta tällä hetkellä sanotaan, suuri ja kolmanneksi suurin tällä hetkellä gallupien mukaan, niin on sitoutunut siihen, että hallitusohjelmaan saadaan tämmöinen psykologisen puolustuksen doktriinin kirjoittaminen. Eli me mietitään, että miten me torjutaan jatkossa psykologista, informaatiopsykologista vaikuttamista. Kirjoitetaanko me semmoinen samanlainen doktriini, kun meillä on kyberturvallisuusstrategia? Perustaanko me tämmöinen viranomainen? Tämmöinen viranomainen ja sitten nyt se yliopistokoulutus lähti jo liikkeelle. Me saatiin jo rahoitus tavallaan niin kuin ennen uutta hallitusohjelmaa, että me päästään niin kuin yliopistotasolla miettimään ja tutkimaan näitä asioita. Mutta siis tämä on siis tunnista analysoi ehkä se Ruotsin etuihin kohdistuva aiheetonta informaatiovaikutusta. Ja täällä on ihan samat jutut. Disinformaatio, joka vaikuttaa, heikentää maan resilienssiä ja vaikuttaa ihmisten käsityksiin. Ja tämä on nyt, minkä Ruotsi on tässä lähtenyt liikkeelle. Ne on vuoden ollut toiminnassa, ei vielä ole niin mitenkään sen yberoperatiivinen juttu, mutta ne pikkuhiljaa käynnistelee tätä hommaa ja näyttää ihan hyvältä. Ja siinä on mukana sitten tutkimuslaitoksia sun muuta. Hyvä. Tässä oli oikeastaan se, mitä mä halusin puhua. Tämä meni vähän pitkäksi nyt.
vartitunnin pitkäksi, mutta me voidaan ottaa kuitenkin kysymyksiä, kommentteja nyt. Niin nostakaa käsi reippaasti ylös. Jos haluatte kysyä jotain, niin Helena juoksutaan tuolta mikin. Ei se kuulu, kato kun tämä nauhoitetaan. Tätä seuraa miljoonat silmäparit tällä hetkellä tuolla, tai ainakin 10 ihmistä, niin seuraa tätä luentoa, niin heidän pitää kuulla, mitä sä kysyt. Tässä vaiheessa minä kiitän Kari-Matti, anteeksi, Matti Karja, mutta myöskin kerron, että 10-100-vuotissäätiö on antanut tälle Näkökulmia Suomen historialle, historian sarjalle merkittävän apurahan, että me saadaan järjestää näitä, että kiitos 10-100-vuotissäätiö. Ja nyt luovutan tämän mikrofonin. Joo, erittäin mielenkiintoista juttua on tullut. Kysyisin, mihin kategoriaan kuuluu tämä kaasuputken räjähtäminen siinä? Mikä? Tämä kaasuputki, Itämeren kaasuputken räjäytys. Tuo onkin hyvä kysymys. Tuo on tosi hyvä kysymys. Mehän ei tiedetä, kuka sen on räjäyttänyt. Me ei tiedetä, kuka sen on räjäyttänyt. No, venäläinen sananlasku on sanonut, että älä ylenkatso pientä varkautta, sille vuosien kuluessa siitä kasvaa huomattavia summia. Joo, mutta siis se on varmaan, mä en tiedä. Siis mä en tiedä, kun nehän venäläiset väittää, että venäläiset ei me oltu siellä. Ihan samalla tavalla kuin 2016 ne ei ollut siellä demokraattisen puolueen servereilläkään, vaikka kaksi eri tiedustelupalvelua törmäsi toisiinsa ja käräytti ne operaatikot, niin sanoi, ei me oltu siellä. Kun se on niin kuin venäläinen tapa, ei me ollut. Niin mä en tiedä, kuka ne on räjäyttänyt. Se onkin hyvä kysymys. Se onkin hyvä kysymys. Mun pitääkin, kun mä näen opiskelijoita torstaina, niin mä laitankin ne miettimään tätä asiaa. Sitähän on useammat tiedustelupalvelut selvittäneet ja ne ei ole joko informoineet, tai sitten ne ei ole varmoja tiedosta. Tässä ongelmana on se, että tiedustelupalvelut yleensä ei. Mä itse olin töissä 30 vuotta semmoisessa firmassa, niin ne ei ole niin kuin maailman aktiivisimpia ja ahkerimpia tiedottamaan ihmisille, mitä ne tekee tai mitä ne on saanut selville. Et mä epäilen, että tässä on, että varmaan joku tietää. Mä uskon, että ruotsalaiset tietää, mä uskon, että tanskalaiset tietää, mutta ne miettii sitä, että ne pitää saada riittävät todisteet. Koska meillähän tämä perustuu siihen, että sulla pitää olla 100-prosenttiset todisteet, niin että sä pystyt sanomaan, että joku asia on näin tai joku asia ei ole näin. Ja venäläiset taas tietää, että me ei saada 100-prosenttisia todisteita, jolloin ne voi sanoa, että ei me oltu siellä. No sitten, kuka tästä hyötyy? Jos ajatellaan hyötynäkökohtaa, niin onko ketään muuta kuin venäläiset, jotka siitä hyötyy? Mä en oikein tiedä, hyötyykö venäläisetkään sitten, koska nehän siis, tämähän tarkoitti sitä, että Venäjä-Saksa kaasuoperaatio on lopullisesti poikki. Että jos niillä olisi ollut se putki vielä, ja ne olisi pitänyt sen putken suulleen kunnossa, niin ne olisi voinut jollain tavalla yrittää painostaa Saksaa vielä. Mutta nyt ei ole sitäkään mahdollista enää. Jokuhan sanoo, että ne on ukrainalaiset, koska venäläinen kaasua juoksee tällä hetkellä Ukrainan läpi. Hyvä. Venäläisten sanoo, että Saftra Putit, huomenna tulee. Joo, hyvä. Kiitoksia. Olipas paha. Onko kellä helpompia kysymyksiä? Missä päin nyt on seuraava kysymys? No niin, nyt kun olemme kuulleet tämän sinun esityksesi tässä, niin on tullut tulokseen, että sä olet todella perillä näistä asioista, mistä sä kerrot, liittyen tuohon Venäjään. Nyt tulee henkilökohtainen kysymys. Miten sinun oman turvallisuutesi kanssa on tällaisten asioiden kanssa keskusteltaessa? No tietysti sanotaan, että miten mä sanoisin, että et vaikka mä jätin 2017 vuoden lopussa mun avaimet mun työpöydälle ja vedin oven kiinni, niin ne siteet ei ole katkennut. Mutta en mä oikeastaan tarkempaa saa, enkä voi oikein sanoa. Mä tiedän, tyhmä, te kysytte jotain, sitten mä tiedän. Mutta siis periaatteessa, jos mä kertoisin, miten se on hoidettu, niin täällähän voisi olla joku pahistella joukossa, joka pystyisi kiertämään sen suojauksen.
No, nyt kysy ensin se kysymys, ne kannat mikrofonin, koska nyt kaksi kertaa on jo tullut niin kuin periaatteessa nolla vastaus. Kysymykset on hyviä, mutta vastaukset on huonoja. Ole hyvä. No tuolla niin. Taisi olla kaksi. Helena, tuolla oli vissiin. Tuolla, oikealla. Tuolla. Olisin kysynyt tuosta Koranin polttamisesta tuolla Ruotsin nurkilla Tukholmassa. Se on vähän kimurantti homma, että saattaa vaikuttaa Suomenkin tähän NATO-jäsenyyden hakuun pahasti. Iskee kinttuun. Mitenkä siihen, voiko sitä jotenkin selittää, onko siinä Venäjä takana, Turkki takana? Jotenkin tuntuu järjettömältä tuommoinen tuollaisen kirjan polttaminen. Joku siinä on tavoitteena nyt sitten. Siis nämä on aika haastavia, koska siis, kun ei ole todisteita. Kun ei ole todisteita, mutta niin kuin mä sanoin, niin Venäjä ruokkii molempia äärilaitoja. Kumpikin syvä pääty saa Venäjältä koulutusta, ohjausta ja rahoitusta. Se, että onko se, että joku ruotsalainen äärioikeistolainen polttaa Koraanin, onko se vain niin kuin hänen päähän pinttymä, onko se keksinyt sen, vai onko hän saanut ohjausta siihen. Jos Venäjän, jos me tiedettäisiin, mitä siellä taustalla on, niin Venäjän tiedustelupalvelu ei olisi tehnyt tehtäviä niin kuin se kuuluu tehdä. Mutta voi olla, että hän vaan sai päähän, että hän polttaa Koraanin. Tai sitten siellä on jotain ohjausta taustalla. Mutta on hyvä kysymys. Mä oon miettinyt ihan samaa. Sama kuin se Erdogan nukke, mikä roikutettiin jaloista. Mä mietin vaan sitä, että jos Suomessa roikutettaisiin jotain meidän presidentti tai pääministeri jostain jaloista, niin mitä me tehtäisiin? Ei mitään. Okei, olipa tyhmä juttu. Mutta turkkilaiset, niin ne niin kuin suuttuu ja polttaa Ruotsin lippua. Et hyvin voi olla se, että se kohde tai se, joka operoi, niin se tietää, miten turkkilaiset reagoi. Ja voi olla, että turkkilaiset oli valmiiksi kerrottu, että tämmöinen muuten tulee tapahtuu. Että olkaapa tarkkana. Mutta meidän mediakin toimii vähän hölmöstä sillä tavalla, että meidän media koko ajan julkaisee noita juttuja. Meidän mediakin vähän tavallaan pelaa venäläisten pussiin. Mä olin kerran pitämässä luentoa ja joku sanoi, että me suomalaiset ollaan niin medialukutaitoisia, että me ei mennä tuommoisiin halpoihin. Sitten mä kysyn, että kuinka moni luki semmoisesta Saatan kaksi ohjuksesta, mikä on venäläisten maailmanlopun ase. Niin aika moni viittasi, että he luki Iltalehdestä siitä tai Iltasanomista. Sitten mä kysyin, kuinka moni viittasi eteenpäin tämän kaverille. Puolet nosti käden ylös. Mä sanoin, kattokaapa nyt teidän omaa medialukutaitoonne. Että kyllähän meidän mediakin, niin toi klikkijournalismi niin ruokkii sitä koko aika. Putinin uudet aseet, Venäjä ryhmittää joukkoja Suomen lähialueelle ja niin edelleen. Totta kai Suomessa lehdistön vapaus, mikä on hyvä asia, koska osa demokratiaa, mutta se, että miten meidän niin kuin media koko ajan niin kuin rummuttaa näitä asioita. Siellä oli vielä joku, siinä Helenan vieressä joku oli, tai sitten ei ollut. Täällä on. Vähän jatkoa tuohon äskeiseen, eli eikö tämä nyt sopisi hyvin, että seuraava provokaatio sattuu täällä Suomessa sitten, joka ärsyttää turkkilaisia, että ollaanko me kenties jollain tavalla jo varauduttu tähän asiaan, mitä luulet? Tuo on vähän hankala juttu, miten me varaudutaan siihen. Miten me niinku kirjoitaisin me kaikille äärioikeistolaisille, että älkää polttako Koraaneja. Mä en tiedä, miten me poliisi, jos sä haluat polttaa Koraanin, sä voit polttaa Koraanin. Että miten me valmistaudutaan siihen, se on äärimmäisen haasteellista. Että hyvin voi olla, että ne kekkaa, että hei, tehdään Suomesta sama juttu, kun se näytti toimiva. Nyt Ruotsi on aika pitkälle blokattu. Meillä keskustellaan siitä, että pitäisikö me mennä ilman Ruotsia sinne NATOon vai ei. Meillä keskustellaan siitä. Että siinä mielessä on hyvä kysymys.
Että jos semmoinen tapahtuu, niin semmoinen vaan tapahtuu. Koska meillä ihmiset saa, ne saa roikottaa jotain nukkeja jostain sillalta. Ei se ole kielletty. Tai että joku polttaa Koraanin. Ymmärtääkö sekään ei ole kielletty. Tai vaikka Raamatun polttaa. Että ei se ole. Et siinä mielessä se on tosi hankala. Ja sitten kun turkkilaista ajattelee silleen, kun siellä kontrollaan kaikkea, niin eihän Turkissa, että se voi Turkissa niinku, ilman lupaa polttaa Raamattu. Ja ne miettii, että me toimitaan samalla tavalla, kun ne ei taju sitä, että, tai se, että meidän pitää luovuttaa tiettyjä tyyppejä sinne. Se on oikeuslaitoksen asia. Eihän sitä päätä hallitus, eihän sitä päätä presidentti, vaan se oikeuslaitos päättää se ja niin edelleen. Että tämä on niinku haasteellinen ympäristö kaiken kaikkiaan. Mulla on jo hyviä havaintoja. Et liittyy nimenomaan tämä informaation vaikuttamiseen. Kun mä sanon, että venäläiset miettii tarkkaan, että miten ne pyrkii murtamaan sitä meidän tarinaa. Ja nyt niitä syö ihan rotan lailla se, että me ollaan jo melkein Natossa. Ne miettii, miten ne vielä yrittää kampittaa sitä. Ja nämä on just näitä juttuja. Poltetaan Koraani ja blokataan Ruotsin pääsy Natoon ja niin edelleen. Et siinä mielessä kannattaa niinku lukea tuota mediaa tosi tarkkaan. Ja aina miettiä, että mitä siellä taustalla loppujen lopuksi on. Mitä siellä taustalla on loppujen lopuksi? Etenkin nyt, kun vaalit on tulossa. Tämä on tosi mielenkiintoinen kevät kaiken kaikkiaan. Hyvä kysymys. Onko vielä jotain kysymyksiä? No, tervehdys. Onko tuo viljanvienti tuonne Afrikkaan niin faktaa vai onko se niin, että vaan monella mantereella haluaa herra mellastaa, koska nyt on julkisuudessa tuotu niin, että se viljanvienti aiheuttaa nälähdän maailmassa, niin onko se niin kuin faktaa vai onko se niin, että Putinin toive taistella monella mantereella? Sehän sattuu vähän niin kuin vahingossa tavallaan. Sehän sattuu vähän niin kuin tavallaan vahingossa, eli kun ne blokkasi sen Mustan meren. Ja sitten ongelma on se, että Ukrainalla on yksi sato valmiina, joka on siellä satamissa. Ja nyt toinen sato valmistuu. Tavallaan ne mätänee se edellisen sadon viljat sinne. Ja nythän esimerkiksi Afrikkahan ottaa sitä vastaan, mutta niitä ei saa hetkellä saada vietyä sinne. Siitä syntyi tavallaan tämmöinen niin kuin ajatus, että hetkinen, mehän voidaan tarvittaessa blokata tämä juttu ja saada aikaan suuri pakolaisaalto. Mutta sekin vähän niinku kuoli pois sitten. Et se oli niinku yksi semmoinen uhkakuva, mikä jossain vaiheessa nähtiin, joka syntyi vahingossa, mutta Venäjä ei niinku pelannut sitä korttia ainakaan vielä. Tuolla oli vielä joku. Sitten meidän kyllä pitää lopetella vähän varmaan. Te olette jo puoli tuntia istunut pitkään täällä. Ei kun 15 minuuttia. Miten sinä näet tämän informaatiosodan tulevaisuuden sen jälkeen, kun Ukraina on voittanut tämän kuuman sodan ja kun venäläiset on hävinnyt? Miten? Venäläiset on käynyt 100 vuotta tätä informaatiosotaa. Että se jatkuu. Se jatkuu. Siellä kun menee SVR:n pojat menee töihin, niin siellä menee Euroopan osaston pojat menee töihin ja sitten siellä menee Skandinavian toimiston pojat ja sitten siellä menee Skandinavian osaston kuuluvat Suomen konttorin pojat menee töihin. Ja se seinä lukee, että Suomen kansallinen tarina on tämä ja tämä ja tämä. Sitten se lukee, että murra se. Sitten rupeaa miettimään, miten me murretaan tuo kansallinen tarina. Ja se jatkuu ja jatkuu ja jatkuu ja jatkuu, jatkuu. Sen takia me esimerkiksi käymme tämän Jyväskylän yliopistossa, me katsotaan, miten me yritetään vaikuttaa, mitä me tehdään, että voitaisiin torjua sitä ja niin edelleen. Ei se lopu. Niin kauan, kun Venäjä on tuollainen imperialistinen, aggressiivinen valtio, jota johtaa varkaat, niin se ei muutu. Ja kun se venäläinen ajattelu on se, että ei voi olla semmoista tilanne, että kumpikin voittaa, niin mä pelkään, että se jatkuu ihan maailman tappiin asti toi homma. Eli meidän pitää valmistautua siihen, että ne YY-ajat jo on unohdettu. Täällä ei laukka enää palalaikkaorkesterit niin kuin silloin 40-luvun lopulla. Luojan kiitos. Vaan meidän pitää valmistautua siihen, että siinä on aggressiivinen valtio, joka käy meitä vastaan sotaa eri ympäristö. Voi tulla joku ihan uusi ympäristö.
niin kyberympäristö oli semmoinen, mitä me ei tajuttu vielä 20-30 vuotta sitten. Voi tulla joku ihan uusi ympäristö, missä me ei pyytää vaikuttamaan seuraavaksi. Mutta ne käy sotaa meitä vastaan jatkuvasti, koska kylmä sota eiden mielissä ei ole päättynyt. Nyt on varmaan pakko olla. Siellä oli vielä yksi, no niin. Kiitos. Neuvostoliitto oli Afganistanissa kymmenisen vuotta. Miten näet nyt tämän Ukrainan konfliktin? Jaksaako Venäjän kansa luovuttaa poikia sinne 10 vuotta vai tuleeko heille joku raja vastaan? Ne jaksaa, siis niin kun ne kerrotaan sitä, että Zelenskillähän oli semmoinen vitsi. Se oli jossain telkkarissa ja Zelenski kertoi vitsin. Se kertoi, että venäläinen kommentaattori kertoi, että Venäjä käy NATOa vastaan sotaa Ukrainassa. Ja Venäjän tappiot ovat 60 000 miestä, jolloin se kommentaattori kysyi sitä venäläistä haastateltavalta, että mitkä on NATOn tappiot. Niin se haastateltava sanoi, että ei tiedä, NATO ei ole vielä mukana. Niin tässä on vähän sama juttu, että venäläiset kyllä jaksaa sitkeästi tätä hommaa vääntää, koska niin kuin mä sanoin, musiikka kelpaa tehtaaseen pellolle ja sotaa. Ei sillä ole mitään muuta väliä. Koska niin kauan kuin ne sitä maata johtaa varkaat ja huijarit, niin kauan se pyörii se paketti. Koska se on niille ainoa keino pysyä vallassa. Ei siellä kukaan sano, että hei, tehdään silleen, että järjestetään vaalit. Ja me kaikki saadaan päättää, ketkä meitä johtaa. Ei kukaan ei sano Venäjällä niin. Koska ne tietää, että jos se menettää se asemansa, ne ei koskaan enää voi varastaa. Niin kauan, kun ne varkaat on siellä johdossa, niin kauan se sota jatkuu. Ja niin kauan ne varkaat selittää, että ne on NATO on siellä vastustaja. Ja ainoastaan, jos me ollaan johdossa, me pystytään suojelemaan teitä. Kansa ei nouse. Kansa ei ole koskaan kaatanut valtaa siellä. Vallan on kaatanut palatsi. Palatsissa on tapahtunut vallankaappauksia. Hrushchev otti vallan. Hrushchev kaadettiin palatsissa. Ja niille Gorbatšov kaadettiin palatsissa. Kansa ei ole koskaan. Kansa on mennyt pellolle, tehtaaseen tai sotaa aina. Ja tulee näin menemään, ellei se jotain muuta tapahdu. Hyvä. Kiitos.